päätettiin 3 suomalaisen kansanedustajan voimin, se oli Maretta Stenius-Kaukonen ja Saara-Maria Paakinen ja minä, että lähdetään käymään Bagdadissa ja katsomaan, että mitä näille suomalaisille panttivangeille kuuluu ja voitaisiko me jeesata. Ja siltä oli jännä tilanne, että me päästiin Ammaniin asti Jordaniaan ja silloin kaikki lennot Bagdadin oli jo peruutettu ja sitten pörrättiin siellä Ammanin lentoasemalla ja ihmeteltiin, että miten tästä päästäisiin eteenpäin, kunnes joku tuli sitten sanomaan, että tosiasiassa Jordanian hallitus antaa kyllä niiden Bagdadin koneiden lentää, mutta niitä ei näy missään valotaululla, eikä ne saa esiintyä siellä missään lipputulkuilla. Siellä oli joku sellainen tyyppi, joka tovarista veti Bagdadin lippuja ja myi niitä käteisellä. Ja se kone siellä etäisimmässä kulmassa on sitten se Bagdadin kone. Ja sinne me noustiin ja sinne oli itse asiassa vain maailmalta palaavia irakilaisia istui siellä koneessa. Ja menossa takaisin kotimaahan se tietysti kaikki pelkäsivät, että sota alkaa kohta. Ja me mentiin sinne ja tavattiin sitten Irakin johtoa ja tavattiin näitä suomalaisia panttivankeja ja näin poispäin. Ja meillä oli sellainen 3 päivän vierailu, joka sitten venyi 10 päiväksi. Meille sanottiin 3 päivän jälkeen Irakin hallitus, että nyt te olette olleet täällä rapeissa kauan ja voi sitten häippästä. Ja sitten me sanottiin, että me ei lähdetä ennen kuin nämä suomalaiset panttivangit tulee meidän mukana. Ja siinä oli sitten sellainen henkien taistelu. 10 päivän päästä me saatiin ensimmäinen ryhmä, me saatiin puolet ulos ja sitten siitä pari viikon päästä tuli toinen puoli. Ja se oli semmoinen jotenkin mulle kokemus, että ahaa, että näihin kansainvälisen politiikan asioihin ja aika isoihinkin asioihin voi oikeasti vaikuttaa ja niin kuin muuttaa sitä dynamiikkaa. Mutta se varsinainen vaihe, jossa mä oon sitten tullut YK-tehtäviin ja sekä rauhan ja konfliktin jälkeisen ympäristösotkujen selvittäjäksi oli keväällä 1999 Kosovon sodan aikana. Ja mä vedin ensimmäistä YK-ryhmää, joka meni katsomaan pommituksia, joita oli tapahtunut Novi Sadissa, Pantsavossa, Kosovossa, Naton pommituksia, joissa oli öljyteollisuutta, kemiatehtaita ja muita pommitettuja. Me lähdettiin selvittämään tämmöisiä sodan ympäristösotkuja ja se tie sitten oikeastaan vei mua eteenpäin. Ensin 6 vuotta YK-leivissä ja sitten 2 vuotta EUn puolella Sudanin Darfurin neuvottelijana. Ja se oli sitä aikaa, jolloin mä sitten nämä viimeiset EU-tehtävät, jolloin mä rupesin liikkumaan hyvin paljon sitten kentällä tutustumassa näihin taisteleviin ryhmiin. Ja jotenkin ehkä vähän muutin sitä rauhanneuvottelun kuviota ainakin mitä EU oli tehnyt aikaisemmin, että mä oikeasti tunnen kaikki eri taistelevat ryhmät ja tiedän keitä ne on. Ja sitten saatiin Darfurissa vedettyä jotenkin ryhmiin mukaan ja sitten mä rupesin seuraamaan Somaliaa yhä aktiivisemmin ja seuraan sitä edelleen. Ja olin sitten esimerkiksi nyt Mogadishussa ensimmäinen, joka kävi tai yöpyi yön yli tämän uuden hallituksen aikana Mogadishussa. Ehkä näitä tarinoita on loputtomasti, mutta mä voisin ehkä kertoa tästä menetelmästä, että mä istuin Asmarassa mun eritrealaisten ja vähän muiden kavereiden kanssa ja kysyin, että kannattaako mennä tai voiko mennä Mogadishuun. Ja kaikki sanoivat, että ei voi, että se on ihan mahdoton, että siellä on Singoilla ammutaan lentokentälle ja sitten siellä on tienvarsipommeja, jossa menet Villa Somaliaan. Sitten mä kysyin, että no ketkä niitä tienvarsipommia panee ja ketkä ampuu Singoille. Ja sitten sanoin, että no se on tämä ja tämä ryhmä ja tämä. Niitä oli 6 eri tyyppiä. Mä sanoin, että no, olisiko teillä niiden puhelinnumeroita? Sitten mun isänäkin rupesi katsoa, että onko tämä ihan hullu. Ja mä että no, että onhan meillä niinku ne puhelinnumerot. Soitetaan niille. Sittenhän me tiedetään, että voiko Mogadishuun mennä. Sitten me ruvettiin soittaa Mahmudille ja Ahmedille ja mitä ne nyt kaikki oli, että hei, että tässä on niinku Pekka, että voisiko tulla Mogadishuun käymään? Mitä te suhtautuisitte? Että ei tapaamaan teitä, vaan tätä väliaikaista hallitusta vastaan te taistelette. Ja kaikki oli sitten, ai jaa, että no kyllä sä varmaan voit tulla. Ja sitten mä kysyin, että no ammutteko te Singolla lentokentää? Paatteko te tiedä? No ei tiedä. Että ihan hyvä, että soitin. Sitten oikeasti mä tein sitten kaksoisvarmistuksen Arabiliiton kautta, joka tavallaan sanoi sen saman asian. Kun sä oot ollut näihin yhteydessä, mä kysyin, voiko sä niin luottaa. Sanoin, että jos on sanonut sulle, että ei, niin ei pommita, niin ei me sitten pommita. Sitten tultiin Mogadishuun ja rauhassa ajeltiin Amisom-operaation panssaroidulla autolla. Ne rauhanturvajat tärisi siinä, mutta niin kuin ei ollut tienvarsipommia eikä muuta. Sitten mä olin Villa Somaliassa ja yövyin siellä. Ja sitten aamulla Somalian presidentti Sheikh Sharif sanoi mulle, että tämä on ihmeellinen juttu. Että sä oot ensinnäkin eka vieras, joka yöpyy täällä. Kukaan ei ole yön aikana yrittänyt ampua. Ei ollut mitään sinkohyökkäystä lentokentälle, kun sä tulit.
ei ollut tienvarsipommeja, että onpa pysynyt hyvin salassa tää sun vieraan. Mä olin vaan silleen, että no comments. Se tavallaan, tää nyt ehkä on semmonen niin kuin menetelmä, en mä tietysti ihan pähkähullu ole, mutta tätä menetelmää mä oon käyttänyt Darfurissa ja muualla, että puhuu niidenkin kanssa, joiden kanssa yleensä ei puhuta. Ja se on luonut semmoisen jännän ilmapiirin, että koska ne ihmiset on hirveän yllättyneitä, hei, muuhun luotetaan, joku kansainvälinen neuvottelija soittaa mulle, tää on iso juttu. Ja usein tämä niin vieraan suojaaminen ja vieraanvaraus on kuitenkin tuossa kulttuurissa hirveän tärkeä, ja se, että sä oot ottanut sen yhteyden, on tavallaan sitä, että se vieras on jotenkin sunkin vastuulla. Se jo. Aika huikeeta joo tämmönen, että olkaa kiltti, älkää ampuko singolle tänään. Miten varmaan ehkä tunnetuin on kuitenkin tuo Sudan ja siellä EUn edustajana toimiminen, niin haluaisin kertoa sen taustoista, että mikä siellä oli tavallaan tilanne ja miten päädyit ja sitten toisaalta, että mitä niin kuin sen jälkeen tai miten ihmiset päättiin siellä? No mä tulin kesken semmosia niin kuin Nigeriassa pidettäviä Abujan rauhanneuvotteluja, jossa oli jo osa näistä taistelevista ryhmistä Darfurista tullut sinne, ja osa oli itse asiassa lähtenyt jo sieltä kävelemään niistä neuvotteluista. Niiden isäntänä oli Nigerian presidentti Obasanjo, jolla oli vähän semmoinen kunnia-asia, että nyt puristetaan nämä Darfurin ryhmät vihdoin niin kuin yhteen ja Sudanin hallitus vastapäätä ja tehdään rauhanneuvottelu, joka toimii. Ja siinä vaiheessa, kun mä tulin sisään, niin oli jo ensimmäiset ryhmät jo kävellyt ulos sieltä. Ja mä lähdin sitten näiden perään tavallaan, että voisiko EU tehdä jotakin, saada näitä ryhmiä mukaan. Ja mä sitten istuin aidosti sitten ihan ensimmäisten päivien jälkeen jossain Keitalla, puun alla tämmöisten ryhmien kanssa. Afrikan unioni heitti mut sinne helikopterilla. Ja ne oli hirveän opettavaisia mulle silloin uusia tyyppejä, joita mä sitten opin tuntemaan, mutta tämmöisiä myöskin demokratiaprosesseja, että oli vaikka Sudan Liberation Movement, jota johti tämmöinen Minni Minawi, ja siellä istuttiin puun alla niin, että siinä istui minä ja Minni Minawi ja sitten 60 äijää Kalasnikovien kanssa, jotka oli tosi nuoria, semmoisia rastapäisiä 16V-kavereita aseen kanssa. Ja sitten mä kerroin, että minkä takia mun mielestä tämä ryhmä pitäisi palata rauhanneuvotteluihin, ja mun yllätykseksi tämä päällikkö aloitti semmoisen prosessin, että niin kun se nuorin kaveri viimeisenä nurkassa, että okei, että nyt sä oot kuullut mitä tää Haavisto on, mitä sä ajattelet tästä. Ja sitten tämä kaveri sanoi, että joo, että Sudanin hallitus on täynnä pelkkiä pettureita ja itse asiassa koko Afrikan unioni, joka johtaa näitä neuvotteluja, pelkkiä pettureita, että kaikki on samaa korruptiosakkia kuin mitä meidän hallitus, tämä Sudanin hallitus, ja hän ei usko tähän Obasanjoon ja muuta. Ja sitten se kierros lähti niin kuin liikkeelle ja se oli aika pitkä, kun ne kaikki sanoivat mielipiteensä, mutta se alkoi niin kallistua vähän toiseen suuntaan, että hei, tämä Afrikan unioni on meidän unioni, me ollaan afrikkalaisia. Tavallaan onhan se niin kuin toisaalta niinkin, että jos joku yrittää rauhaa, niin näihin pitää vastata. Ja sitten haukkuu osa niistä sotilaista, niistä sisseistä, Afrikan unionin rauhanturvaajia ja sanoi, että nämä rauhanturvaajat on puolueellisia, ne on niin kuin Sudanin hallituksen kannalla, ei meidän kannalla. Sitten se oli semmoinen mun mukana tämmöisestä, musta hän oli ehkä ganalainen upseeri, joka piti ehkä parhaan puheenvuoron, mitä mä näin. Hän sanoi, että hetkinen, että hän luki kotona lehdestä, miten huonosti teillä on asiat ja miten teidän niin kuin vaimoja ja tyttäriä raiskataan täällä ja miten te olette pakolaisissa ja muuta. Hän ajatteli, että hänen velvollisuutensa on lähteä turvaamaan rauhaa Darfuriin. Ja nyt hän on tässä ja te sanotte, että hän on puolueellinen. Että niin kuin mitä te luulette, että minkä takia hän on alun perin tullut tänne rauhanturvaajaksi, että tämä on mieletön loukkaus ja muuta. Ja siinä onko oikeasti semmoinen dynamiikka, niin tämmöinen demokraattinen prosessi, jossa sitten nämä rupesivat nämä Darfurista, ei me sua tarkoitettu, että se on ihan hyvä kyllä, mutta nämä muuta. Mutta ja siellä me istuttiin tuntikausia ja käytiin tällaista, ja siinä lopuksi ne äänestämällä päätti siinä puun alla, että ne palaa neuvotteluihin. Ja se oli mun ehkä semmoinen ensimmäinen työvoitto, että yksi näistä taistelusta ryhmistä tuli mukaan, ja tällä tavalla se työ eteni. Ja mä olin sitten se vähän hullu suomalainen, joka lähetettiin sitten milloin minnekin, että voisit sä Pekka nyt tonne mennä, ja voisit sä tavallaan Afrikan unioni otti mut sille työkalukseen, vaikka mä olin Euroopan unionin edustaja, ja kuljin heidän mukanaan paljon näissä eri tilanteissa, ja tuli hirveän hyvä yhteistyö, ja siinä jotenkin tuli tavallaan osaksi sitten sitä rauhanprosessia, ja sen ehkä sellainen
merkittävä, sori että mun vastaus on näin pitkä, se niin merkittävä semmoinen toinen asia, kun aina kysytään, että no eihän siellä Darfurissa tullut rauhaa, että eihän ne lopuksi sopinut ne osapuolet, ja se Abujan neuvottelukin meni lopuksi mönkään niin kuin se meni, kaikki ei allekirjoittanut sitä. Mutta siinä oli moni sellaisia vaiheita, joista mä olen itse jälkeenpäin kauhean tyytyväinen, että siinä oli tällaisia vaiheita, joissa esimerkiksi joku osapuoli rupesi ottaa panttivankeja tai kidnappaamaan autoja. Ja oli esimerkiksi sellainen tilanne, että esimerkiksi Keski-Darfurin alueella Jabel Marassa niin oli ryöstetty Punaisen Ristin kuljetuksia ja viety 2 Punaisen Ristin jeeppiä. Ja sitten nämä istu Khartoumissa nämä YK-herrat, ja nyt kyllä tämän sissiliikkeen, joka siellä oli, se oli tämmöinen SLM Unity, Abdel Safi muistaakseni, niin että nyt kyllä raportoidaan YK:n turvaneuvostolle, että Abdel Safi pannaan niin kuin mustalle listalle, tämmöinen äijä, jonka alueella tämä tapahtuu. Ja sitten mä taas kysyin, että oletteko soittanut Abdel Safille, että nämä on sen alueella, mutta oletteko niin kysynyt siltä? Sitten ne olivat, että mitä, soittanut, että mitä se tarkoittaa? Sitten me soitettiin Safille ja sanottiin, että hei, että meillä on tämmöisiä raportteja, että sun alueella on ryöstetty YK-kuljetuksia ja nyt sieltä on hävinnyt 2 punaisesti jeeppiä. Ja Safi sanoi, että ei hän tiedä tästä mitään, että ei ole mahdollista ja muuta. Sitten sanoin, että sä oot väittänyt rauhanneuvotteluista, että sä kontrolloit tätä aluetta. Miten on mahdollista, että sä et kontrolloi tätä niin hyvin, että siellä tapahtuu tällaista. Että sitten me poistetaan tämä alue sun kartalta. Tämä ei ole enää sun. Ei, se on mun alue, se on mun alue. Että se kuuluu mulle. Mä niin neuvottelen sen alueen puolesta. Tämä on ihan mahdoton tilanne, että sä väität, että sä kontrolloit, mutta sitten sä et kuitenkaan kontrolloi. Kumpaa sä teet? Ja hän sanoi, että hän soittaa huomenna. Ja niin kävi, että se löysi nämä autot sieltä. Autot palasivat. Ja niin sodan kestäessä voidaan tavallaan panna tätä niin painetta näille osapuolille. Kunnioittakaa ihmisoikeuksia, älkää varastako Punaiset Ristit ja YK:lta, noudattakaa näitä sodan pelisääntöjä, ei panttivankeja, ei kidutuksia. Ne on hirveän tärkeitä, että tulee se kansainvälinen mielipide, joka sanoo, että hei, nyt huomenna sä oot sotarikostuomioistuimessa, etkä tuleva maasministeri tai poliittinen johtaja, jos et sä noudata näitä pelisääntöjä. Ja se kansainvälinen ääni pitää siellä koko ajan olla. Ja osa sitä ääntä mä niin kuin tässä Darfur-prosessissa silloin ja pikkasen vähän myöhemmin jo ollut. Nyt se on tavallaan se selkänoja ikään kuin siellä on se kansainvälinen paine. On kansainvälinen paine ja sitten tavallaan se, että viime kädessä se voi olla oikeasti YK:n turvaneuvosto panee mustalle listalle tyypin, tämä on terroristi, tai Haagin tuomioistuimessa aletaan reagoida, että tämä tyyppi pitää saada vastuuseen näitä. Et siinä on oikeasti myös sellainen väkkäys, että jos tämä homma ei toimi, niin se uhkaus on todellinen. Miten sitten, jos ajatellaan sellaisia tilanteita, että on niin osapuoli vaikka konfliktissa, jonka ikään kuin intressissä on ylläpitää sitä konfliktia, ja voisin kuvitella, että tämmöisiäkin on tämmöisiä tilanteita, että miten niin kuin, ikään kuin siinä toimii? Tämähän on tämä on niin kuin hankala ja tämä on hirveän totta, koska ihmiset elää sodasta ja sodalle ja joillain voi olla taloudellinen intressi, siellä on timanttikaivoksia ja siellä on metsähakkuita, jotka on laittomia, Blood Diamonds juttuja ja kaikkia näitä, jossa joku on tehnyt bisneksen siitä, että konfliktin sota jatkuu. Ja nämä on ongelmallisia tilanteita, mutta sitten on myöskin tämmöinen niin turtumus tavallaan, että ei enää nähdä vaan niin se kosto, että se mitä mulle tapahtuu, mun pitää nyt se kostaa ja tavallaan ei ajatella, jos kysyt millainen sun maa on 5 vuoden päästä, millainen sun maa on 10 vuoden päästä, niin ei enää perspektiivi ei riitä sinne ja sen takia pitää jotenkin se neuvottelija niin viedä ihminen vähän siitä sen kuplasta sivuun, että hei kato nyt, että 10 vuoden päästä tämä voisi olla tämmöinen, tai sun pojat ja tyttäret voisi olla tämmöisiä, tai sun kylän lapsille elämä voisi olla tämmöinen. Sun pitää maalata se visio. Ja ne oli hirveän jänniä sellaisia tilanteita, että kun me sanottiin, että tänne voisi tulla niin kuin kaivoja ja maanviljelystä, ja me voitaisiin auttaa tällaista kansainvälinen yhteisö, niin ihmiset on hirveän vaikea konkretisoida, mitä se tarkoittaa. Ja kun kansainvälinen yhteisö lupaa apua. Ja me järjestettiin joskus Maailmanpankin kanssa sellainen kurssi näille sisseille, että mitä tarkoittaa niin kuin apu, tulee kansainvälistä apua, koska ne ei ole koskaan saanut sitä, ei ne tiennyt mitä se tarkoittaa. Ja sitten jostain toisesta maasta, jossa sitä oli saatu konfliktin jälkeen, tuli tyyppi kertoa, mitä heidän kylässään tapahtui. Ja sitten tämä niin aukesi, että ajaa, teille tuli koulu ja ajaa, teille tuli kaivo ja tämmöistä. Ja sitten ikään kuin uskottiin, kun se oli jossain tapahtunut, että nämä jätkät ei puhu ihan pelkkää lööperiä, vaan kansainvälinen Maailmanpankki on semmoinen pankki, josta semmoista apua voi saada, että ne oli vähän niin kuin epäluuloisia, että mikä tämä juttu on tai mitä YK-järjestöt voi tehdä. Ihan tämmöinen koulutus rauhaan merkitsee kanssa aika paljon, että mitä se rauha sitten tarkoittaa näissä. Ja tietenkin ongelmallinen juttu on lapsisotilaat ja mulle ehkä semmoinen aha-elämys oli Darfurissa siitä, että jossain
Justice and Equality Movementin jeppien päällä heilu 16-vuotiaita kavereita Kalasnikovien kanssa ja sitten mä tavallaan mun niin kuin tyhmä kysymys on, että kuka on pakottanut teidät sotimaan. Ne katsoi niin ihmeessä, että tuolla on mieletön jono tuolla pakolaisleirillä, että päästään niin tänne heilumaan äijien kanssa, Kalasnikovien kanssa, että siellä on paljon enemmän olisi tulijoita. Ja jos vertailukohta on se, että kannettaisiin äidille ja siskolle pakolaisleiristä vettä tai päästään sotimaan äijien kanssa, niin kaikki haluaa sotimaan. Ja se halu, niin kuin nuorten poikien halu olla osa sitä konfliktia on itse asiassa aika suuri. Ja halu kostaa perheenjäsenten puolesta, halu olla samoissa hommissa, missä isä. Ja silloin se, kaikki tietää, että silloin niitä jää koulut väliin, niitä jää se elämä väliin. Jopa pakolaisleirissä niiden ikäiset voi elää, eli saada koulutusta ja tämmöistä. Ja silloin tulee tämmöinen sukupolvi, joka on niin kuin sodan turruttama ja väkivaltainen. Että nämä sodan tapahtumat on aina traumaattisia. Meillä on Suomessa kaikki tietää, että sotien jälkeen tuli tämmöinen niin sukupolvi, jolla oli, paitsi että näki painajaisia, niin ehkä erilainen suhde väkivaltaan, kun sitä on nähty paljon. Niin samahan näissä, mä olin Kosovon sodan jälkeen Belgradissa, jonne nämä servit, rintamalta palavat servit on, niin kuin se tunnelma kapakoissa. Ja täällä sehän on semmoinen, että kohta tapetaan, tai jos sä sanot väärän sanan, se on niin kuin väkivallan läpitunkema tunnelma, joka tulee. Palavat sotilaat, rintamalta palavat sotilaat. Sama on näissä nuorissa kavereissa tuolla Afrikassa, että se väkivalta on se eka asia, minkä ne tietää, minkä ne osaa, mihin ne turvautuu, jos ne tulee mikä tahansa ongelma. Niin, tuohon itse asiassa liittyy ehkä semmoinen, että jos on tämmöinen niinku joku tunne, miksi se koston tarve tai sen tyyppinen, että tavallaan, että jos pääsee sovintoon tai rauhaan tällaisessa konfliktissa, niin väistämättä siinä on jonkinlainen kompromissi varmaan joka kerta. Niin miten ikään kuin käsitellään niitä tunteja, että se oikeudenmukaisuus ei eri osapuolten mielestä ehkä sitten ole toteutunut? Joo, tämähän on niin kuin aika jännä, että kaikille tavallaan, kun kaikki tulee vaatimuksineen neuvottelupöytään, niin niiden kaikkien vaatimukset pitää tavallaan niin kuin torpata tai työntää takaisin. Että jos yleensä sanotaan, että riita pitää panna niin kuin puoliksi tai halki, niin sun ensin pitää neuvottelijana työntää vielä pidemmälle, 40% tonne ja 40% tonne. Että sun pitää jäädä vähän sitä pelivaraa siihen väliin, koska siinä tulee uusia elementtejä. Joku haluaa pienen lisämyönnytyksen tänne tai tänne suuntaan. Ja kompromissit on aina sellaiset, että molemmat osapuolet itkee. Et silloin sä oot suunnilleen oikeassa kohdassa, kun molemmat pillattaa itkuja ja sanoo, että ei ikinä voi suostua tällaiseen. Niin silloin, hei, nyt meni hyvin. Mä oon jollakin israelilaisten ja palestiinalaisten kanssa keskustellut ihan mahdottomissa tilanteissa Genevessä, jossa ne on maailman hankalimpia neuvottelijoita sen takia, että molemmat on uhreja. Molemmat israelilaiset ajattelee, että oli toinen maailmansota ja me oltiin keskitysleireissä ja meitä täytyy nyt ymmärtää, eikö niin? Me ollaan vihdoin saatu oma valtio, nyt sekin on turvallisuusuhan alla. Ja palestiinalaiset sanoo, että meiltä on viety maa, meiltä on viety elinkeinot, meiltä on viety kaupungit, me ollaan uhreja. Mutta kun on kaksi uhria vastakkain, niin kumpikaan uhri ei niin kuin, ikään kuin tee kompromisseja, koska uhrinhan pitäisi vaan saada, eikä menettää enää lisää. Ja sit sä joudut sanomaan niille, että sori, että Israelin pitää vetäytyä settlementeistään, jotka se on vallannut, ja palestiinalaisten pitää lopettaa nämä järjettömät hyökkäykset Gazasta näillä raketeilla Israelin puolelle, koska Israelin turvallisuus pitää taata. Ja molemmat on niin kuin ihmeessään, että miksi sä et neuvottelijana puolusta juuri heitä, koska he on tosiasiassa uhreja ja nämä toiset on hyökkääjiä. Nämä on vaikeimpia neuvottelutilanteita, missä kaksi uhria on vastakkain. Mulla tuli sama olo, kun me oltiin joulu- ja uuden vuoden väliin Enontekijöillä, missä tiedätte, että tämä alkuperäiskansan sopimus ILOn 169 on paljon keskustelussa. Mä itse kannatan sitä. Me oltiin menossa kohti Enontekijöitä. Mä soitin mun kaverille Niko Valkea päälle, että ei kai siellä Enontekijällä ole mitenkään räjähdä tämä niin saamelaiskysymys ja keskustelu. Ja Niko, ei, varmaan ihan muusta puhutaan. Me tullaan hotelli Hettaan, niin siinä on toisella puolella Eirat ja toisella puolella Valkeapäät, jotka on tavallaan tämmöiset ehkä symbolit kahdelle suvulle, jotka on ottanut vahvimmin yhteen siitä, kuka on saamelainen, kuka ei ole saamelainen, mikä on maanomistuskäytäntö ja muuta. Istutaan 3,5 tuntia sellaisessa niin kuin hikivaluen tilanteessa, jossa mietitään, jossa taas tuli se, että saamelaiset, jotka kokee, että heiltä on aikanaan viety maat, poroelinkeino, niin mahdollisuudet ja muuta. Ja siellä historiallisesti asuneet suomalaiset, jotka myös kokee olevansa uhreja ja alakynnessä omine elinkeinoineen ja omine mahdollisuuksineen. Ja taas tuli tämä niin kahden uhrin kohtaaminen, että miten pannaan kirkko keskelle kylää, niin että kaikkien elinkeinot säilyy siellä, Lapin tulevaisuudessa on joku perspektiivi. Erittäin vaikea neuvottelutilanne.
Ja sitten oli hieno hetki, kun nämä niin 3,5 tunnin keskustelun jälkeen alkoi listata, mistä ne on samaa mieltä. Ja loppujen lopuksi sitten joku näistä saamelaisista sanoi, että hei, että nyt kun hän kuuntelee tätä keskustelua, on enemmän asioita, jotka yhdistää meitä kuin mitkä erottaa. Ja mulla oli semmoinen, että okei, tästä olisi hyvä jatkaa. Että jos voisi olla nyt päiviä täällä enontekijöillä tässä tilanteessa, niin tästä kohdasta just niin rauhanneuvottelijalla tuli heti tämä hetki, että nyt tästä lähdetään viemään eteenpäin. Mistä löytyy yhdistävät voimat ja miten vaikkapa siihen alkuperäiskanssasopimuksen liittyminen kuitenkin olisi kaikille voittoa, eikä niin, että siinä olisi niin losers ja winners siinä hommassa. Tämä kuulostaa vähän tutulta, että meillä on tosiaan täällä Aalto-yliopiston ylioppilaskunnan taustaan hieman konfliktin värittämä ja tuonne 2 uhrin keissi on sanotaanko täälläkin päällä. Veikkaan, että täällä on molempia osapuolia myös paikalla, mutta ei sentään enää istu esimerkiksi toisella puolella huonetta. Mutta tähän mulle ehkä semmoinen kysymys, että se olisi tarvittu ehkä semmoinen vuosi sitten todella paljon, mutta oli ehkä tärkeämpiäkin tulipaloja silloin. Mutta nyt ehkä semmoinen konfliktitilanteessa, niin milloin tavallaan tietää sen, että mistä voisi erottaa sen, että milloin niinku aika parantaa haavat ja milloin on joku juopa, joka täytyy niinku ratkaista. Että onko tämmöistä, tai ehkä voisi niinku, mistä tavallaan tietää, että mikä on oikea tie tästä eteenpäin? Tavallaan ihmiset tottuu niinku elämään konflikteja. Ihmiset rakastaa konflikteja. Ihmiset rakastuu omiin konflikteihinsa. Ja jos niitä rupeaa ottaa pois sitä konfliktia, ne tulee melkein mustasukkaista. Älä vie multa näitä. Koska siitä konfliktista tulee elämän sisältö. Ja jos sä alat viedä sitä elämän sisältöä pois, niin sä viet jotain sun identiteetistä. Ja tää on, sun identiteetti alkaa olla, se konflikti on osa sun identiteettiä. Ja ne on tietysti silloin jännin tilanteita, että sä sanot, että hei, että mä otan tämän pois sulta, niin älä vie sitä multa. Mä haluan olla osa tätä konfliktia, se on jotain tärkeää mulle. Tai se, jos sanotaan paljon isommin sanoin, se sanotaan, että tämä periaate on minulle aina ollut erittäin tärkeä. Mutta tosiasiassa se on se, että sä rakastut tätä konfliktia. Ja tässä mielessä sun täytyy niin kuin neuvottelijana saada ihminen rakastumaan johonkin toiseen asiaan kuin siihen omaan konfliktiin. Nähdä niin kuin joku tulevaisuus, jossa joku muu asia tulee sen konfliktin tilalle sun identiteettiin ja on parempi asia ja sä siirryt siihen. Ja näitä, niin kun, mä en tiedä millainen heimosota teillä on tarkkaan ottaen menossa, mutta jos mä ajattelen jotain tämmöistä rauhanneuvottelutilannetta, sanotaan nyt vaikka on joku alue, missä on 3 heimoa ja yhdellä heimolla on öljy. Ja yksi asuu vuoristossa ja yhdellä on vaikka maanviljelystä ja muuta. Ja sitten se heimo, jolla on se öljy, sanoo, että jos meidän alueet yhdistetään, niin meille kuitenkin kuuluu tämä öljy. Että meille kuuluu ne öljytulot. Ja mä sitten neuvottelijana sanon, että hetkin ennen kuin ne öljytulot jaetaan näiden 3 heimon kesken, että tämä on niin kuin maa sen jälkeen, eikä heimoyhteiskunta. Että silloin ne resurssit pitää yhdistää. Ja että ehkä tulevaisuudessa nämä, joilla on vuoret, ehkä ne löytää sieltä timantteja. Kuuluisiko ne timanttitulot teidän mielestä niin kuin niille vaan vai teille kaikille? Ei, ne kuuluisi meille, kyllä. Ja tämä tavallaan, nämä on jänniä, mutta tämähän tulee, että mikä on se yhteinen hyvä, mikä siellä tulevaisuudessa odottaa, jos näitä resursseja jaetaan tasaisesti kaikkien kanssa. Ja niin kuin me tiedetään, että itse asiassa semmoinen yhteiskunta, millainen yhteiskunta tahansa, jossa rakennetaan siihen alkuun epädemokraattisia tilanteita tai sellaisia tilanteita, jossa eriarvoisia tilanteita, niin siitähän ei tule harmonista niin kuin yhteiskuntaa, jolloin kyllä rauhanneuvottelujen yksi perustehtävä on se, että rakennetaan kaikille niin kuin aika tasa-arvoinen lähtökohta siinä tilanteessa. Mutta sitten on tuohon kysymykseen, että milloin tietää, että milloin pitää neuvotella tai että parantaisi aikahaavat, niin en mä tiedä, nämä on hirveän jänniä. Nämä on myöskin jänniä sillä tavalla, että nehän tulee joskus kauhean ainahan ratkaisemattomat konfliktit jää elämään. Ja nythän me käydään Suomessa niin kuin vuoden 18 tilanteita läpi, eikö niin, että me sovitellaan vuotta 18 nyt. Ja tietysti tulee mieleen, että aika pitkään kestää konfliktin sovittelu. Ihan toisenlaisia kun meillä on puhuttu paljon näitä anteekspyynnöistä ja katolisen kirkon tai Australian aboriginaalien asioista tai ruotsalaisista lastenkodeista, niin mä oon nyt romaniasian neuvottelukunnan puheenjohtaja. Sitten mä huomasin siinä, kun mä tulin muutama vuosi sitten siihen hommaan, että siellä on joku hirveän iso klimppi niin kuin romaniyhteisön sisällä, joka aiheuttaa aivan valtavia jännitteitä. Ja sitten kun sitä vähän tonki, niin se liittyy romanilastenkoteihin 50- ja 60-luvulla. Ja väkivaltaan, jota siellä oli ollut lapsia kohtaan, romanien pyörittämiä romanilastenkoteja ja paljon itsemurhia. Poikkeuksellisen paljon itsemurhia.
Ja tämä oli semmoinen niin vaiettu historia, joka on alkanut sieltä niin kulkuta. Ja meillä on ollut Malmitalolla pari vuotta sitten tämmöinen tilaisuus, jossa nämä lastenkotien työntekijät tai nykyiset työntekijät ja sitten nämä vanhat romanilastenkotilapset, jotka on 50-vuotiaita äijiä ja naisia ja tämmöisiä, tuli niin kuin keskustelemaan. Ja siinähän meinasi niin kulkuta kaikki. Se oli niin vaikea tilanne, kun ne muistot tulee ja muistot herää. Mutta oli jotenkin pakko, että se kupla puhkeaa ja ihmiset pääsee puhumaan siitä ja kertomaan, mitä oikeasti tapahtui. Ja ne oli ihan karmeita tietysti tarinoita puolin ja toisin ja kaikille järkytyksiä. Mutta siellä joku kiteytti musta hyvän kysymyksen. Semmoinen vanhempi mustalaismies tuli mulle sitten sanomaan, että hän voi antaa anteeksi itse. Voiko kuolleiden puolesta antaa anteeksi? Tässä tuli semmoinen jännä. Mä ajattelin, että vuoden 18, kun Tampereella oli sovinnon päivä, lyötiin kättä yli niin kuin punaisten ja valkoisten rajat, tavallaan hautojen yli. Ja sitten näillä romaneilla oli tämä sama kysymys, voinko antaa anteeksi kaverini puolesta, joka kuoli tässä hommassa. Ja itse asiassa mulle tuli niin lähelle se näin Darfurin juttuja, koska siellä on ihan sama. Että kyllähän minä voin tulla niin kuin rauhanneuvottelupöytään, minä voin tehdä rauhan äärissä, mutta mitä ne kaikki sodan uhrit? Mitä ne kaikki, jotka siellä on niin kuin kuollut ja niin kuin syyttöminä ja näin poispäin. Ja tämä on semmoinen isoja sovinnon kysymyksiä, keiden puolesta sitten sopii, kun sopii, keiden puolesta voi antaa anteeksi, mikä on tämmöisen niin kuin anteeksiannon prosessi. Ei näihin ole mitään yhtä lääkettä, mutta ne joutuu käymään läpi ne kaikki asiat näissä isoissa sovintoprosessissa. Mielenkiintoista, siis todella niin kuin monellakin tasolla puhutteleva. Ehkä jos katselin, että voitaisiin tässä vielä päättää tähän niin kuin teemaan liittyvä kysymys ja sitten ehkä siirtyy kyselemään avoimemmin yleisön kanssa, niin tulee sitten siellä varmaan muitakin teemoja. Miten vielä sitten konkreettisesti presidenttinä tekisit rauhantyön eteenpäin? Miten käyttäisit presidentin valtaa ja mahdollisuuksia? No, mä oon aina ajatellut, että Suomi on kuitenkin maailmalla kuuluisa tasa-arvosta, demokratiasta, rauhantyöstä, rauhantahdosta. Ja meillä on hieno historia. Presidentti Kekkosen aikana, silloin oli Etyk-nimellä, nyt sama järjestö on Etyj, jossa Suomi oli perustavassa roolissa. Idän ja lännen vastakkainasettelu oli silloin se juttu. Sitten meillä oli hirveän hieno Martti Ahtisaaren, Elisabeth Rehnin työ konfliktialueilla. Monet muut on olleet siellä liikkeellä. Ja mä oon huomannut tuolla maailman liikkuessani ja YK-työssä ja EU-työssä, että Suomelta odotetaan aktiivista rauhanpanosta, koska maailmassa on aika vähän maita, joilla on sellainen kyky ja halu olla auttamassa neuvotteluja. Ne on Sveitsi, ne on Norja, monet tämmöiset eurooppalaiset vanhat rauhantyön tekijät, Ruotsilla on ollut tällaisia. Ja hyvin usein niin meihin kohdistuvat odotukset. Onko teillä ajatuksia, miten tätä konfliktiratkaisua voisi viedä eteenpäin? Lähi-idän alueelta tulee aika paljon näitä. Eikö Suomella olisi jotakin tarjottavaa? Tai Länsi-Sahara, olisiko Suomella jotain? Länsi-Saharaa, ja me ollaan vähän silleen, me ollaan niin kengän kärkiin katsojia, että ei meillä nyt oikein tässä mitään ja tämmöistä, mutta kuitenkin me voitaisiin käyttää näitä omia kykyjämme, osaamistamme, rauhan tahtoamme erittäin aktiivisesti maailmalla. Ja nehän ei ole aina tälleen, että kutsutaan joku iso rauhankokous tänne, vaan hei, että istutaan, presidentti voi kutsua sen Iranin suurlähettilään kahville ja kysyä, että teillä on aika vaikeat paikat nyt tässä tällä hetkellä, että siellähän on niin kuin sota syntymässä, jos mitään ei tehdä. Oletko yhteydessä Teheraniin ja kysyt, mitä Suomi voisi tässä tehdä? Oletko yhteydessä sinne, olisiko Suomella tai Euroopan unionilla jotakin roolia, joka auttaisi esimerkiksi Irania avaamaan nyt tarkastajille nämä ydinlaitokset, joka on se A ja O, että sinne saataisiin kansainvälistä tarkastuksen. Oltaisi yhteydessä Lähi-idän maihin, voitaisiko täällä järjestää joku vaikka hiljainen kokous, jossa vähän sondeerattaisiin, mitä tässä Palestiina-Israel-asiassa voisi tapahtua nyt, kun palestiinaisvaltio selvästi on syntymässä ja sitä ollaan tunnustamassa. Erilaisia tällaisia. Mä niin kuin presidenttinä olisin aktiivisesti liikkeellä, nappaisin näitä teemoja ja myös katsoisin tavallaan, että missä Suomi voi olla avuksi, varsinkin sen takia, että me ollaan haettu ja toivottavasti päästään jäseneksi YK-turvaneuvoston 2013-2014, jolloin me ollaan koko ajan ihan hands on. Itse asiassa kaikki haluaa silloin meidän neuvoa, meidän apua, oli se Pohjois-Korean tilanne tai Iran tai Meksikon huumesota. Meidän pitää tuntea ne asiat silloin, niihin kysytään meidän kantoja. Et me ei olla tavallaan, kun ajatellaan, että Suomi puolueettomana, niin se on se vanha Suomi siellä, se idän ja lännen välinen puolueettomuus. Nythän meillä pitää olla aktiivinen kanta siihen, miten näitä prosesseja viedään eteenpäin ja miten ne turvataan. Mä toivon, että seuraavan 6 vuoden aikana presidentti on meillä se, joka on
tässä työssä mukana. Tietysti ulkoministerin hallitus yhdessä heidän kanssaan tätä tehdään, mutta presidentillä on suuri rooli tässä. Right. Joo, ehkä tässä vaiheessa voisi tosiaan avata ja ottaa, että on kysymys-vastaus ja ihan itse poimit sieltä sitten